Sitten siirrytään seuraavaksi C-juniorit 33 kilon sarjaan. Punainen kulma, Kasper Rantala, Tampereen työväen nyrkkeilijä. Ja sininen kulma, Jermu Parkkinen, Mikkelin nyrkkeilijä. Punaisen kulman Kasper Rantala edustaa Tampereen työväen nyrkkeilijöitä. Otteluja hänellä 5 ja Sami Rantala on hänen valmentajansa. Avustajat kehästää toinen erä. Ja sinisen kolman Jermu
Parkkinen edustaa Mikkeli Nyrkkelyt, ottelu 11 ja Harri Hosi on hänen valmentaja. Avustajat kehästä, kolmas erä. Ja seuraava ottelu sitten C, 45 kiloa.